siellä on aika lumiset maisemat, käydään siigaamassa, miltä tuot näyttää. Paljonko siellä on 14,5 astetta pakkasta. Noin. Siinä sitä valkoista paskaa on. Snöga on tullut ihan kohtalaisesti kieltämättä. Kaikki puut on ihan tossa lumessa. Ja tänään on tammikuun 10. 2010. Talvi on kyllä aika hyvin pamahtanut päälle. Tän näköistä tänään.